Soitan ja sennetän sinne asti. Soitan. No niin, tässä on mun tavaroja. Mä nyt sitten jahkailla sitä kotaa poika. Ettei nyt hakee ne. Kasaan mun tavaroja. No. Ota nyt teltta mukaan, jos sulla tommoja ei tässä teltasta ole. Ei ole. Onhan. Mä joku kartana käy tässä. On myös lukuvaisia. Siinä on semmoinen hyvä. Ei vaan. Tuu jos tuu. Näin ja oikeesti turhaa. Kurka. Sitten ainoastaan sun puuta ei. Tuu, me soitan sulle kyllä. Kun mä oon siinä kohdalla. Joo. Koko ajan soitan, niin kestää kauan. Niin. Niin, mutta soita se vaan, ootat mä vastaan, jos sovitaan. Osta, mutta me sovitaan, että koiska on pihassa. Ettei kestä kauan. Tai siinä tiellä, mikä siihen kääntyy. No riippuu tiestä. Mm. Mä on tämmönen laki-ihmeen. Pihassa lain mukaan voi pysyä. Joo. Sori. Tämä riippuu minkälainen se tiellä mä katon. Niin. Et mie jättenkö... Pitää miettiä, mihin mä laitan puhelimen. In 30 meters, turn right onto Hiraska 2.
next go straight. Now continue straight on Padalangkattu. Thank you.
go straight onto Velotti T 312. At this intersection, go straight onto Velotti T 312.
いっか。Mä en sit sitä mitä sinä sanottiin, se 2-5 maksu. Niin? Silti mä oon jo nyt siinä kohtaa, että mä oon kohta melkein koiskamassa. No hei! Älä mene sinne pihalle, mä laitan nyt päälle tästä tulosia. Mä oon tästä, just käynyt vähän aika sitten, pari minuuttia sitten just sille viimeiselle tiaosuudelle, että mulla on joku tommonen, mitä sanoit, 3-4-5 kilometriä. Ei no, älä mene sinne pihalle vielä, oota mua sitten, mä lähden ihan kohta. En mene vielä pihalle, en tietenkään, mutta mä ajan nyt tonne, mä näytin sellaisen reitin. Ajan sen koukkaan sinne, mistä pääsee helpoiten tällä pyörällä. Näin, me koukkaan sinne ja sitten siinä kohtaa. No. Lähden nyt ihan just tosta pihalle, niin... Kato, kun mä koukkaan tosta, vähän niinku lähtee tästä, että tosta mä käyn nyt siihen alkuun, että mistä se tulee. Joo, mä en oo nyt ihan varma, pitää katsoa se reitti sitten tosta. Molemmat samassa kohtaa tossa, mikä tää olikaan. Tän Alasen katu, niin siinä me yhdytään, Alasen kadulla yhdytään. Alasen. Ai joo, kun sä siihen Alasen kadulle vai? Joo. Mutta ei siinä Alasen kadun etupäähän, vaan siinä Alasen kadun. Kun sä oot alittanut ton ison tien alittain, niin sen jälkeen siinä. Alasen kadun. Kohdalla, no, siinä. Alasen kadulla. Missä lukee toi Ruukin katu, niin siinä mutkassa. Siinä mä odotan. Siinä. Okei, no soita sit, kun sä oot siellä, kun mun pitää nyt tästä saada vielä loput kengät ja päästä pihalle. Mä ajattelin nyt, kun mä oon kuitenkin tässä kohtaa jo, niin mä soitin. Voi vielä vähän aikaisemmin, että se lähtee.
ei tajaa sitten. Joo, nähdään väylänpäin. Soitetaan. Kuitenkin, jos tää etenee tälleen, tää matka tälleen saa. Thank you.
Moi äiti. Moi. Oot äitki. Niin. No niin. Moi. Niin mä oon täällä Alasen kadun ja Ruukkitien kadun kulmas. Tuu aja sitä eteenpäin. Mis kohtaa sä oot? Tässä kohtaa, missä on Ruukkikatu ja sitten siinä on se pysäkki vieressä, niin siitä menee eteenpäin. Kääntyy, missä on Viljakatu kans vieressä. Tässä kääntyy seuraavaksi Savikuja ja sitten tulee toi niinku alikulku, missä menee tuossa tunneli tai... Mikä tunneli? Onko se nyt siinä melkein lähellä Koiskalan kautta? No en nyt tiedä, kun mä katsoin äsken tuon reitin, niin se reittihän näytti menevän Ahtialan tietä. No niin, sä käskin sanoit mulle, että tuu Alasen kadulle. Mä tulin Alasen kadun. Se minkä reitin mä laitoin sulle, niin... Mä tulin näkeä eri, kun sä sanoit Alasen kadun ja Ruukkikadun. Mä tulin tähän Myllypohjan risteykseen. Sinne, jos sä oot, nyt oot sinä Alasen kadun Ruukkikadun, niin sä oot siinä samassa kohtaa sille. Niin mihin mä nyt sitten menen? Tää menee seuraavaksi tonne... Sellaisen tunnelin ali tai ton alikulun tosta. No joo sen. Mä oon mennyt jo sen ali. Mä tuun sit eteenpäin, mä katsotaan missä sama mä löydän itteni. Sama reitti siinä, mutta mä oon jo siinä, mä oon melkein siinä tiellä. Mä oon kohta siinä tiellä, mistä sitten kääntyy sinne pihalle. No oota siinä, katsotaan löydäks mä sua. Mä pystyn puhun samaan. No sanoin sulle äiti. Misko, oot sä nyt siinä alikulussa, siinä mikä menee sen nelostien kalliin? Ootko? Ootko sä onnittanut junakata? No, alikulun mikä menee... Tästä, mistä tää 12 linkkukin kääntyis just ennen sitä. Ai, niin mä en muista, missä kääntyy. Sä nyt siinä... Tai eikä kun sen jälkeenhän se kääntyy vissiin. Niin. Onko nyt siinä Koiskalantien lähellä oleva salkkuus? Ei tää on mikään Koiskalantie nyt vielä. Missä kohtaa sä oot? Mä tulin Alasen katuun suoraan kaupan ohi tänne. Hyvä, sit sä menet vanhaan. Ohi ton vanhan Ahtialantien. Ja sit mä oon siitä vaan mennyt vähän matkaa. Ja sit sä menit just sen reitin, mitä mä sanoin. No mä ajan nyt eteenpäin, älä sä liiku mihinkään, niin mä katson lääks mä sua. Mun täytyy jää liikku vähän eteen tosta, mä tiedän mihin sä tuut, niin mulla on enää pari metriä siihen. Okei, okay. No katsotaan siihen. Kun mä en nyt pysty samalla puhua kuin mä. Niin mä tuun tähän, mä ajan siihen kadun päähän ja sit sä näet mut. Ajat vaan sinne Koiskalan päin, niin melkein siinä parin metrin päässä ennen sitä käännöstä, niin hyvä on siinä. Okei, okay, katsotaan nyt. Mä ajan vähän matkaa, niin... Et ei siitä kuin pari metriä. Pari metriä no. Ennen sitä, niin se näet. No mä ajan nyt vähän matkaa, niin kato, soitetaan sitten. Mä ajan sen tien päähän. Joo. Moi. Moi. Thank you.
taja, kun tää auto on mennyt. Tupa on kyllä pöllää. In 350 meters at the intersection, turn left onto cycleway. Thank you.
hevosia. Tai etenkin pääsen Vilähteen kohdalta, niin siinä on oikein tosi jäädä kaikkea. Vilähteen kohdalla etenkin tosi hieno paikka. Sitten tuolla tuolla ei semmoinen hieno vettä, tai semmoinen polku, tai semmoinen ihan niinku velkeäkkyössä. Ai missä oli? Tuolla, se et mistä kulmasta on tullut. Ai joo. Oli kaiken velkeäkkyössä. At the intersection, turn right onto Vanpaesiality. At this intersection, turn right onto Vanpaesiality. Tuosta olisi päässyt suorempaa. Tuosta olisi päässyt suorempaa tuosta. Tuosta. Katsotaanko mistä täältä pääsee? Kato tästä. Tästä kato menee pyörätä tästä. No,
tehty. Kumpaa? Kumpaa mennään? Meneekö tosta? No, joo, mun pitää varmaan taluttaa tänne. Ruokkona äiti. Hakka, kuuliks sä äiti? Ootas mä käyn. Tää tonne suuntaan. Kuuliks sä äiti? Halo. Halo äiti. Siis tonne suuntaan. Tonne suuntaan. Mennäänkö sinne? Tää kautta. Se pizzapaikka, mä voisit ruveta ahtella kebabpizzaa. Jaa, no siinä tapauksessa. Mä luulin, että sä puhuit... Mä kuulet, sä sanoit äsken mulle, että ahtella on pizzaa kebab. Niin mä itseasiassa tarkoitin sitä vanhaa ahtella, kun se on toinen. Joo, mä katsoin toi ahtella pizzaa kebab. Täh? Mistä? Täh? Mä katsoin ahtella pizzaa kebab. Ai jaa. Josta me ollaan haettu niinku viime aikoina, jos ollaan? No mennäänkö haettu? No joo, kyllä. Kyllä se käy. Mä kun sanoit, se on mulle eri paikalla. Joo, mä... Niin. Joo, se on siis vanha. Jos ei se nyt on muuttunut. Tää on siis iällisesti vanha, ei nimeltä. Niin en mä... Joo, iällisesti. No kato taas. Joskus ehkä kevään tää talvella. Joo, käy se. Käy se.